siellä on ihan suomalaisen Kimmon, joka on paikallinen levyeskot. Levyeskot Moguli. Niin hän näki unen. Siinä unessa oli sellainen viesti, että Keinuvallahan EP täytyy julkaista uudelleen Gatefold Vinyli LP. Sitten Kimmo otti meihin yhteyttä, että hän on nähnyt tämmöisen unen, että täytyy tulla todeksi. Sitten toinen paikallinen, tällainen todellinen alakulttuurin primusmoottor, Tomi Rionheimo, alkoi sitten ajaa sitä asiaa. Kimmosta lopulta tuli oikeastaan vaan tämmöinen tavallaan henkinen mesenaatti. Silloin kun tänne lähettiin, niin ajattelin, että tuskin päästä enää, että käydään hoitamassa tää. Ja käydään kerran kokeilemassa, mutta rehellisyyden nimissä kyllä sitä nyt ajattelee jo, että ehkä sitä vielä lähivuosina voisi jotain koitella. Mutta mitään konkreettista ei ole. Emme anna lupauksia, mutta never say never. Niin. Ei olla riittävän humalassa vielä miettiä sitä. Lämmin. No on. Parempi kuin koskaan aiemmin. Yleensä pitää mennä paljon enemmän. Niin, nyt on kauniimpia ja tanssii. Nyt on enemmän. Et tavallaan siis, ihmiset voi kuunnella jotain lauluja vaikka 22 vuotta, niin ne tykkää niistä paljon enemmän kuin kuultua niitä vaikka 22 viikon aikana. Se on jännä, että aika tekee tehtävässä monissa asioissa. Ilmeisesti. Tämä meidän homma on niin viallista iskelmää, että jotenkin se tuntuu nyt ihan siltä, että vaikka itse tämän sanonkin, niin on ihan hauskaa, että mekin oltiin vielä seassa. Koska eihän tässä ole mitään tolkua tässä meidän hommassa. Ja monet muut kuitenkin on selvästi niin funtsinut se jutun aika tarkkaan. Niillä on joku visio siitä, että miten se pitäisi mennä ja miten se näyttää visuaalisesti. Ja me ollaan ihan tuotattomia ja holtittomia. Ehkä siinä, en tiedä onko näin, mutta koska siinä musassa ei ole tavallaan mitään tolkkua tai se ei ole hirveän sitoutunut tiettyihin genrenajoihin, niin siinä tietynlainen geolakkasidoksessa aikaa meni niin vahvasti, että yhtä peliltä se kuulostaa tänään kuin 20 vuotta sittenkin. No, mulla se ehkä on kuitenkin, mun on pakko kyllä myöntää, että mä joutun putkaan 87 ja se tuntui tosi pahalta, kun herää putkasta ja katsoo ulos, että ei, täälläkö mä oon. Ja sitten ne pitkiä ne minuutit putkassa. Ja se ryhmä siinä ympärillä on ihan samanlaista kuin itsekin siinä putkassa ja miettii, että ei, että näinkö piti käydä, hauska ilta päättyi tänne. Sitten yhtäkkiä ovi aukes ja poliisi ilmoitti mun nimeni. Mitä? Sitten toi ulos oli ihan niinku pimeää. Sitten minä, kyllä. Tämähän on mielenkiintoista ja kello oli 4:30 aamulla. Päästikö pois täältä näin? Kyllä, että on niin tänne mutkat, että tässä on niinku oikeesti juopuneita tänne sisällä. Se on sen verran selvinpäin, ollaan häipyäkö. Sillä tavalla yksi voiton tunne sillä tavalla, että mä oon vapaa! Sydämellinen, toverillinen, aulis. Aurinkoinen, lentseä. Lentseä, kyllä. Vihreä. Jäätön. Keltainen. Vihreä. Keltainen. Armiini punainen. Nämä oli niitä juttuja, joita lukiossa pyöriteltiin, näitä sana, huumori, vitsejä ja kaikkea. Että, mä luulen, että Villellä oli joku piirros. Tuossa oli lahna ja sitten siinä saattoi lukea keinoja lahna. Se saattoi lähteä tämmöistä, mutta en ole varma. Joo. Ville Pirinen todennäköisesti keisi tämän keinoja. Jatkokaa hyvällä mielellä festarit läpi. Terveyttä, onnea, rakkautta, pitkää ikää ja riittävästi määrin varantoja festivaaliviikolla.